lapsipoikanahan oli tuo lääkäri, pappi, lentäjä ja sitten nuorukaisena kullankaivaja. No, mutta sitten tuli tämä taidehomma ja siinä ne jotenkin vähän sitten mä ajattelin, että no tässähän nämä on kaikki samassa. Mulla on mielessä yksi asia, mun täytyy siitä nyt puhua. Ossa mulla niin joku mun tuttu. Kuuntele nyt, kuuntele mun juttu. Älä sit kerro kellekään, joko ei kellekään. Tai kerro vaan, jos huvittaa. Eihän tässä oo mitään salattavaa. Tässä on tää on Pelliniltä vuodelta 86. Siitä on nyt sitten 20 vuotta aikaa. Niin tää oli sitä vaihetta. Tää oli just sen Suomen Ainon jälkeen ja siellähän se koko kesä meni tämmöisessä niin kuin maalausperformanssissa ja näillä tämmöisillä välineillä, lateksia ja voimapaperia. Ja se oli toi, että se maalaaminen, se niin kuin levittyy minuun itteeni ja mä sulaudun sinne kuviin, niin sehän tässä toteutuu tässäkin mäellä. Istun täällä yksinäin, katseeni on seinään päin. Siinä roikkuu iso maalaus. Tuskin uskon silmiäin, siinähän on edessäin iso, melkein musta sus. Minua se tuijottaa, niin kuin lihava rotta. Melkein tekee mieli mennä pois. Näkyykö sulka? Näkyykö tähti? Mutta sitten katseeni osuu katseeseen. Ja tunnen niin kuin oisin saanut keihään sydämeen. Tunnen niin kuin oisi saanut siskon rinnalle. Kyllä tämä kaikki on pistänyt vähän sitä ammatinvalintaa miettimään, että kyllä siellä siellä toisessa päässä todellakin täytyy olla jotain hyvin erityistä, että miksi semmoista köyhyyttä sietää ja eikä se vielä mitään, ei se sen sietäminen, mutta että se toimisi, että sen köyhänä olemisen pitäisi sit toimia vielä niin, että siitä tulisi tuotantoa. No mä oon ajatellut sen ja halunnut sen oman tuotantoni silleen niin kuin suunnata muille köyhille. Silleen, että on se sinun köyhyytesi sitten aineellista tai henkistä laatua. Niin mä oon halunnut, niin kuin, että mun taiteeni olisi semmoista, että siitä voisi noita osinkoja jakaa päivittäin. Sitä mukaan kun mä elän ja tätä hommaa teen, niin siinä olisi semmoinen joka päivä semmoinen osingonjako.
Oma kuva. Tuolla mulla kyllä on semmoset omakuvat, että ne on ihan arvokkaat työt, mutta se on just tää, kun ei ole tätä, että mihin varastoida niitä, mutta mä otan nää kyllä seuraavaan näyttelyyn mukaan ja siihen mennessä ne täytyy tuolta saada kaivettua esiin. On se tässäkin mökissä se hyvä puoli ollut, että on kuitenkin kuivana pystynyt pitämään nämä maalaukset. Ja kyllähän lapset sanoo, että tämä oli heidän lapsuutensa kotia, että tämä on heille tärkeä. Mulle tämä on tämmöinen kauhean niin kuin raskas ja vaikea paikka, kun ei onnistunut. Tietää sitä voi, miksi sydämeni soi, kuin talvitiellä tuuli, kun kesän tulleen luuli, kesän tulleen luuli, kun kesän tulleen luuli. Kesän tulleen luuli. Lempeä suojasää ja pian hämärtää, mut matkamiestä vie tuttu talvitie. Tuttu talvitie. Tuttu talvitie. Tuttu talvitie. Vaik mitään ei näy, eteenpäin vain käy. Matkamies tiellä tuolla, ei aika vielä oo kuolla, ei vielä oo aika kuolla, ei aika vielä oo kuolla, ei vielä oo aika kuolla. Tossakin joku näppärämpi systeemi tietenkin voisi olla, mutta kun ei oo kerännyt kehittää.
kyllä mä tässä mökissä, joka silloin vuonna 87 hankittiin ja sitten tuli justiin sitten tämä niin kutsuttu lama ja siinä ne meidän suunnitelmat. Eevan kanssa oltiin silloin naimisissa ja lapset oli tuohon Sammatin kyläkoulussa kävivät ja Eeva oli leipomossa töissä ja mulla oli näyttely tulossa Helsinkiin ja siinä oli semmoista niin kuin taulujakin meni silloin tällöin. Et meillä oli tolkulliset laskelmat, minkä varaan se tehtiin, mutta sitten ne mureni kyllä 2 vuodessa oikeastaan, että sitten alkoi se semmoinen kivireen vetäminen, joka on kyllä köyhyyttä ihan tässä maassa tällä mittakaavalla ja siinä oli 10 vuotta semmoista niin kuin yhden asunnon loukussa olemista, että takaajien töllit oli uhattuna ja kaikki kiinteistöarvo romahti ja se vakuusarvot ei enää riittänyt ja korot oli ihan kauheat. Puhutaan siitä, että tämä on tärkeää työtä ja että täällä on ihmisiä, jotka tuottaa tämmöistä taidetta ja sitten ne samat tyypit yrittää sitten näin niin kuin kansalaisena ja perheellisenä kantaa sen vastuunsa ja ottaa osaa tähän muuhun meininkiin, niin se on mulle ollut niin vaikea ja se on niin semmoinen niin kuin ristiriitainen ja se on niin katkera ja se on niin paha ja surullinen asia, että taiteilijalla ei saisi olla perhettä. Se on hirveä juttu. Muistelen niitä omia mahdottomuuksia, niin mahdottomia tilanteita niin kuin olla semmoinen kuin mä haluaisin olla, kun mä haluan olla myös tommonen. Että se kompromissien teko on ollut niin vaikeeta ja perheellinen taiteilija, niin missä saa tehdä kompromisseja ja missä ei. Se on semmoinen piinaava. Mutta päivä kerrallaan, joka päivä sen saa niin kuin uudestaan esittää itselleen kysymyksen, että no onko tässä mahdollisuus pistää pensselit sivuun ja ostaa uudet kurahousut. Mutta taiteilija voi olla vielä sillä tavalla hullu, että niin kuin minäkin tässä kaikessa, että sit mä ostankin itselleni ne kurahousut. Että se semmoinen itsekkyys ja se semmoinen, joka on niin kuin keskittymistä siihen älyttömään tilanteeseen ja sen läpi menemiseen ja siihen omaan tehtävänsä, niin se aiheuttaa ihan, en mä meinaa osaa niin kuin olla ihminen enää, tämmöinen sosiaaliturvatunnuksella varustettu yksikkö, joka sitten vielä pystyy olemaan oikeudenmukainen ja hyvä ja hellä ja rakastava muita ihmisiä kohtaan. Että mä en enää niin kuin väsyä tähän ihmisenä olemiseen.
en mä tiedä, onko tämä koko elämä unta todellakin. Joku tässä kuitenkin toi semmosen tunteen, että mitä ihmettä. Miten se vanha sammattilainen sanonta kuuluukaan, että kravatti suorassa vaikka sydän märkänis. Ei ole varmaan ollut muuta mahdollisuutta kuin juoda viinaa. Harvemmin nyt viinaa sentään. Viiniä. No harvemmin nyt viiniä. Keskiolutta. Ei vaan kaikkea, mikä on vaan hölskynyt ja mikä on tuntunut silleen, että se pistää pään hölskymään kunnolla, niin kaikki se on mennyt. Tänään on jo perjantai. Tänään tahdon lähteä viinakaupasta ostamaan pullon pohjan tähteä. Tiedän tietenkin, että mä oon ollut paniikissa ja pakokauhussa ja kyvytön elämääni nähden. Mutta en mä oo sitä, siinähän mulla on loppuiäksi semmoista miettimistä, että miten se kaikki sit liittyy, siis nämä kaikki, tää taiteilijana toimiminen, nuorena perheen, täytyy sanoa perheenjäsenenä oleminen. Ja sitten nämä kohtalon kiemurat tässä, niin kyllä siinä on semmosia ristiriitoja ja semmosia tavallaan mahdoton yhtälö. Sitähän mä nyt oon siinä sitten ratkonut niin kauan, että tavallaan se mahdoton yhtälö on sitten niin kun pää alkanut savuta siinä, niin se on tarvinnut jotain, ettei se ihan räjähdä kappaleiksi. Ja lääkkeeksi mä oon sitä sitten jossain vaiheessa alkanut nauttia, mutta tulin lääkkeestä riippuvaiseksi. Mikä päivä tänään on? Tänään tahdon lähteä. Mikä päivä tänään on? Lähteä kohti tähteä. Eikä siinä katumiset auta eikä semmoset, että virheitä on tullut tehtyä hirveästi, kyllähän se näin on. Mut kun ei ymmärrä, niin ei ymmärrä. Sitten sitä elää sen elämänsä ja päivä kerrallaan silloin ja niin nytkin päivä kerrallaan. Tänään on sunnuntai. Tänään kuulen kellon soiton. Tänään on sunnuntai. Tänään näen uuden aamun koiton. Nyt tuli se äkkirikastuminen. Kyllä se monasti käy silleen, että jos uskaltaa vaan yhtäkkiä loiskasta pois suunnitelluilta poluilta, niin voi tapahtua ihmeitä. Lapsena nämä oli just mahtavia. Pääsiäismuna-aarteita. Lillukka ja
Kellukka. Sanoisinpa jopa, että Jumalalle kiitos, että mä oon alkoholisti, koska siitä mä oon saanut sen avaimen tähän tai jonkun nimen tälle omalle ihmiselleni. Koen, että on alkanut taas mun semmonen niin kuin lapsuuden raitis mieli, että sillä on mahdollisuus olla. Mulle se on niin tärkeä ja iso asia, että se on vallankumous, sisäinen vallankumous. Että se ei olekaan kuollut se raitismieli siinä puristuksessa, vaan se mahdollisuus on yhä edelleen ja joka ikinen päivä mä sen mahdollisuuden saan. Puoliokke ulkoiluttaa lemmikkieläintänsä. Tää tunnelma tuli siitä, kun mä olin vuosituhannen vaihteessa tuolla itsenäisyyspäivän vastaanotolle kovasti menossa, mutta en nyt päässyt sitten sinne linnaan asti, mutta mulla olikin matkalaukussa oma musiikki mukana, omat wienervalssit ja siellä siellä oli tämmönen tää fiilis, koska silloin oli aikamoisia noita mielenosoituksia. Että ne, jotka nyt eivät linnaan päässeet, niin jäivät mölyämään ja metelöimään sinne ulkopuolelle. Se on joulupukin poika. Joulupukista syntynyt, joulupukin aineista uudelleen järjestynyt hahmo nimeltä Puoliokke. Puolioken kuolema aiheutti mulle semmoisen puolen vuoden, tietenkin koko Joken kuolema olisi aiheuttanut koko vuoden tuskan, mutta Puolioken kuolemasta tuli semmoinen selvästi, kun mä sen katoin oikein, mittasin. Katoin kalenterista, että puoli vuotta mä tunsin semmoista haikeutta siitä, kun mä jotenkin loin nahkan ja muutin, ajoin parrat ja vaihdoin takkia. Siinä tapahtui nimittäin semmoinen, että sitten kun mä niin tein, niin ihmisten suhtautuminen muuhun muuttui niin paljon. Että se on mulle niin kuin semmoinen aina pieni semmoinen suru, että ettekö te muista, kuka täällä näiden karvojen takana on. Että tämähän on se Pikku-Pekka, mikä tuollekin on tuolla valokuvassa tuon joulukuusen edessä tonttulakki päässänsä, että se olen minä, että sitä saa niinku huutaa sieltä ja sitten, ja että miten ne sit suhtautuu muuhun, niinku, että jos mulla on parta ajettuna ja tukka hyvin ja puku päällä ja mä satun karauttaa jollain kiiltävällä laitteistolla siihen. Ei voi enää. Ei enää voi. Ei voi enää. Oven kolkuttaa. Ei voi enää. Oven kolkuttaa. Voi vain
laulaa. Se oli niihin aikoihin, kun Puolijokke kuoli, niin mulle tuli sitten semmoinen, tuli näitä kuoleman tuntemuksia siinä ja semmoista, että nyt niin kuin elävä karsiutuu ja syksyn tuuli vie lehdet pois ja lihat palaa tässä karman polttouunissa niin, ettei jää sitten kuin pelkät luut jäljelle. Et se nyt oli semmoinen voimakas mielikuva siitä, että olen luukasa vain. Ja sitä kesti aikansa sitä vaihetta, kun mulla kerran tuli sitten semmoinen yksi arkinen tilanne. Siinä tuli hyvin voimakas. Siinä nyt oli jotain tietenkin elämässä tapahtunut, mutta sillä hetkellä tuli sitten semmoinen hyvin voimakas tunne siitä, että niin kuin silmu puhkesi siihen luuhun. Semmoinen pop, plap, hiirenkorvat ja niin kuin semmoista niin kuin kuollut puu alkaisi viheriöidä ja vehreä sieltä taas alkaisi tulla. Kun se eteni siinä se joku tämmöinen vertyminen tai joku taas uuden alkuun, niin kyllä mulla sitten yhdessä esityksessä yksinkertaisesti vaan korvasin ne sarvet tämmöisellä kukkakimpulla. Ja sitten siitä syntyi sitten taas uusi kuva tai uusi niin kuin vaihe sille hahmolle. Ja siitä mä oon nyt aika paljon tehnyt sitten kaikenlaisia kuvia ja versioita. Et siinä on tuo kipu ja haavoittuneisuus ja tämmöinen kärsimys. Ja samanaikaisesti sitten semmoinen niin kuin riemu ja semmoinen kukkiminen ja hedelmöittyminen ja kasvu. Pidä tässä nyt sitten onnittelupuheita. Onneksi olkoon, kiitos kun silloin myyt mulle niin paljon sit kaljaa, vaikka mä olin ihan kauheassa kunnossa. Aina sitä vaan riitti ja sai. Kirsi on hyvä baarinpitäjä. Se baari on muutakin kuin räkälä. Se ei oikeastaan räkälä ollenkaan. Kyllä nekin laulut nimittäin vähän välillä alkaa kyllästyttää. Mutta siinä on varmaan vähän Kirsiäkin, kun se lopettaa nyt semmosen. Onko se ollut 12 vuotta pyörittänyt tuota baaria seurannut ukkojen jorinoita. Ties. Eikö Aukusti ollut sivulla? Tervetuloa! Tervetuloa, Kaivo. Sinä ollaan niin kuin etukäteen valmistauduttu juhannukseen. Vähän liian aikaisin. Hyvä. Mä kuulin, että sä oot vähän niinku muuttamassa roolia tämän baarin suhteen. Joo. No silläpä mä ajattelin tuoda sulle nyt kesken tämän arkipäivän tämän vaatimattoman pään. Oikein rutistukset. Voitetaan sun päätä, se on kyllä aika hieno. Joo. Rupeeks kiristämään jo? Mä annan nää kukkaset sulle, koska tähän baariin tosiaan liittyy paljon kaikenlaisia muistoja. Hyviä.
mulla myös kipeitä. Niin ehkä tämä tapa. Saa kipeästi pois. Kipeästi poiskin. Ai. Saa poskeekin. Varmaan ottaa hyviä. Ei vielä. Ei tule. Eikä vielä. Tää on aika paljon. Tää on pelottavaa tunnustaa, mutta se kiehtoo mua. Että tappion hetkessä ja tappiossa ihminen on jotenkin niin kuin, siinä on mulle jotain semmoista, jotain mielenkiintoista, että mä olen monasti kokenut, että helppoa se voittaja on olla, mutta oppas häviäjä. Että niin kuin siinä tappiossa puristettaisiin tai otettaisiin ihmisestä esiin eri puolia kuin siinä voiton hetkessä, että se tappiopuoli kiinnostaa mua. Ja se on kauheeta, että onko mä sitten semmoinen, että onko mä niin utelias tai näin, että järjestääkö mä sitten aina vaan itselleni uuden tappion ihan vaan siksi, koska se on mun kultakaivokseni. Yhä edelleen mä oon kiinnostunut tappiosta, mutta voisiko se olla tuo kuoleman lähestyminen sitten semmoinen asia, että alkaa pikkuhiljaa myös voittokin kiinnostaa? Sitä miksi sydämeni soo, kuin talvikielän luumi, kun kesän tullen luumi, kun kesän tullen luumi, kun kesän tullen luumi, kun kesän tullen luumi, on lempeä suojasää ja pian hämärtää. Mut matkamista vie tuttu talvitie, tuttu talvitie, tuttu talvitie, tuttu talvitie.
tulee aika moninkertaisena kyllä mieleen se kysymys, että kun on taideopettajana ja nuorten kanssa tekemisissä ja sitten kun oma tytär on myös ollut täällä yksi niistä opiskelijoista ja sitten oma tytär on lähtenyt tälle alalle. No siinä on ne omat ilmiselvät vaikeudet ja tietty isän huoli. Mutta onhan se nyt selvää, että onhan siinä valtavasti voimaakin sit, kuten juuri tässä tilanteessa, että nyt Katri hoitaakin täällä performance-opetusta ja mun ei tarvitse. Mutta kyllä mä muistan silloin, kun mä olin täällä itse opiskelemassa ja sitten oli sellainen hetki tuolla jossain parvekkeella, että mä aloin itkeä ja mä sanoin, että isä, en mä osaa tehdä taidetta, että ei tästä tule mitään. Ja sitten sä sanoit, että Herra Jumala, että ei sun tarvikaan osata, että mä oon aina toivonut, että susta ei tulisi taiteilijaa enemmän kuin niin päin, että kun mä olin hirveässä paineessa, että en mä osaa tarpeeksi. Että nyt isä ei niin ole tyytyväinen tähän, mitä mä teen, että en mä osaa olla taiteilija. Kuulostaa ihan tervejärkiseltä komeelta. Mutta sehän se on silleen niin kuin nuorten kanssa täällä, että on se oma tytär tai joku muu. Niin se on niin kuin, samalla tavalla olisin reagoinut varmasti siihen, että se on silleen laaja se huoli silleen, että mihin ja sitä joutuu kysymään, että mihin tässä opettaa sit näitä ihmisiä tai mitä se tarkoittaa, että mä oon taidekoulussa opettamassa nuoria aloittelevia ihmisiä, niin mihin? No, mulla on aavistus siihen, että yhä edelleen mulla on vastaus siihen, että miksi mä tätä työtä niin kuin voin tehdä, että en vastoin moraaliani suinkaan. Toisaalta välillä tulee sellainen olo, että niin kuin työntää ihmisiä suden suuhun täysin toivottomaan semmoiseen. Mutta toisaalta mä muistan itseni siinä nuoruuden vaiheessa, että se on semmoinen suden suu, johon on vaan pakko mennä. Joo, tuli tuossa muutama päivä sitten yllättäen apuraha. Kyllä pakoputki täytyy hankkia autoon. Polttopuita tilata. Ja muutenkin laittaa silleen niin kuin kaikki. Tää on 7 vuotta mennyt tän työhuoneen kanssa, niin tänä keväänä se valmistuu. Ehkä. Outo vaikutus tuommoisella apurahalla, kun se on melkein niin kuin, se on sama kuin mä kylvin 7 vuotta ilman saunaa lumessa ja tuolla kylmällä veellä, niin sit siitä on niin kuin vaikea luopua arktisesta alapesusta. Niin on tääkin nyt sitten tästä köyhyydestä ja kurjuudesta luopuminen, niin tämä valtava menestys silleen, ja että vihdoinkin pääsee 30 vuoden jälkeen niin toteuttaa ne haaveensa, niin on se vaikea. Sitä jotenkin tottuu tähän kamppailuun, niin miten sitä sitten osaa suhtautuu. Tosi voihan se olla, että elämällä on tulevaisuudessakin niin jotain ihan tarpeeksi arktista varattuna.
Elämälle pokkaat, näytät kuolemalle persettä. Kuolemaa jos kumarrat, näkee persees elämää. Mikään ei oo koskaan aivan yksinkertaista. Kaikki kun on niin ja näin, ja vielä toisinpäin. Mut yhden neuvon teille antaa Pekka Kainulainen nyt. Kas Pekka Kainulaisen sydän on aina teille sykkinyt. Tehkää hyvin, nuoret, tehkää oikein hyvin, tehkää hyvin, ihmislapset, tehkää hyvin. Niin kuin onnistuu jossain, niin se kyllä sen aloittaa. Niin. Kai se on paras pitää vaan tulpansa kiinni ja tehdä niin kauan kuin Fyffe riittää ja henki pihisee. Oisha tää juttu pitänyt selvittää jo aiemmin. Mut kun tää on tämmöstä elämää. Sekavaa ja ihan